esimerkiksi monet lehtimyyjät, menevätkö heiltä nyt bisnesmahdollisuudet kokonaan, kun rekistereitä ei oikein saa enää pitää pitää sitten samalla tavalla kuin aikaisemmin. Ei Ehkä. lainkaan. Ei Aha. lainkaan. Heillä jatkuu bisnes ihan kuin ennenkin, ja päinvastoin tämä lainsäädännön tarkoituksena on vielä parantaa kaikkea tämän digitalisa digitalisaation mukanaan tuomaan bisnestä, eli oikeasti kasvattaa eri alojen toimintaa. Siis siinä käy Mutta heidän pitää olla transparentimpia kuin ennen, eli, eli läpinäkyviä, läpinäkyvämpiä. läpinäkyviä. Tämä on tämmöinen hieno sana, mikä täältä tulee. Mm. Joo, eli entistä enemmän vain pitää tietää, että missä rekistereissä mä oon, miten mä oon tänne päätynyt, mitä oikeuksia mulla on, jos mä haluan täältä pois. Eli onko minulla oikeus jatkossa kysyä, jos kun aika ajoin itsellänikin tarjotaan monen näköistä, monen näköistä julkaisua, niin onko minulla oikeus kysyä, että mistä tällainen tieto, tieto, tai ylipäätään mistä on minun puhelinnumero kaivettu, ja tällä on myöskin velvollisuus sitten vastata. Kyllä tällä on. Okei. Okay. Ja tiedätkö, miten saat ne puhelut tosi lyhyen loppumaan, vast sanot, että olen tietosuojan erikoistunut juristi ja haluaisin kysyä, mistä olet tietoni saanut. Klik, tuut, Ai siinä käy näin. Tuut. No nythän, tietosuojan nyt tietosuojan erikoistunut juristi. No. Joo. Sitä kun vähän tapailet siinä, <laughs> niin, niin no, sä... <laughs> olen, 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 tietosuojan erikoistunut valejuristi. <laughs> mistä sait tietoni? <laughs> Asenne on rock. Radio rock.